Tervetuloa maailman yrjöttävimmän BB Extran Extran pari. Olen Niina ja tänään meille on saapunut vieraaksi seksuaaliterapeutti Kaisa Reponen. Kaisan kanssa keskustellaan tänään Ninon poistumisesta talosta ja miten se on vaikuttanut talon eloon. No niin Kaisa, kiitos, että me ollaan saatu tänään vieraaksi tänne BB Extraan. Ninohan eilen poistettiin tuolta BB-talosta seksuaalisen häirinnän takia. Mitä mieltä sä oot tästä Ninon käyttäytymisestä tuolla BB-talossa Sampoa kohtaan? No siis Big Brotherhan teki ihan oikein tässä tilanteessa, että sehän olisi voinut mennä hyvinkin pitkälle tämä tilanne. Ja siinä varsinkin kun alkoholi oli kyseessä ja muut asukkaat ei oikeastaan puuttunut tähän tilanteeseen. Et siinähän olisi voinut sitten mennä pidemmälle, niin kuin kävi siinä viime tuotantokauden siinä Mikan ja Sorellan tapauksessa, että sieltähän tuli sitten seksuaalista häirinnästä syyte ja tuomio. Se nyt ei mikään hyvä juttu tietenkään ole, että ihan oikea päätös siinä mielessä, mutta siinä on tosiaankin alkoholi kyseessä ja Nina vähän ylireagoi tätä asiaa, että edelsi tietysti tämä Sampon ja Ragnarin kohtaus siellä Poreammeessa, että tietysti siinä oli varmaan osa sitäkin. Mutta omasta mielestäni BB teki ihan oikein, että poisti tämmöisen uhkatin. Nina oli siinä uhkaksi Sampolle ja omalla tavallaan myös itselleen uhkana. No onko Nino sun mielestä jotenkin seksiaddikti? En mä lähtisi ihan seksiaddiktista leimaamaan häntä. Et tietysti hänhän on keskustellut hyvin paljon seksiasioista talossa ollessaan, tivannut muun muassa Ragnarilta sitten hyvin yksityiskohtaisesti, että millaisesta seksistä hän tykkää ja niin päin pois. Mutta talo on kuitenkin talo ja siellä sä oot lukittuna samojen ihmisten kanssa ja sä et pääse pois siitä tilanteesta, että tunteet kasvaa ja ne tulee hyvin moninkertaisena sitten takaisin. Mutta vaikea sanoa, että hän on kuitenkin varmaan siviilielämässään toivottavasti ainakin hyvin erilainen ihminen. No entäs mitä sä luulet, että miten Ninon perhe ja työkaverit ottaa hänet vastaan nyt, kun hän on päässyt pois tuolta BB-talosta, tai onko hänellä työpaikkaa ylipäätänsä enää? No Ninohan on lähihoitaja, että mä en tiedä kuinka tarkkaan hänen työpaikassaan sitten otetaan tämmöiset asiat, varsinkin niin kun, jos on, nyt kun on kyse epäilyksestä, että olisi tämmöistä seksuaalista ahdistelua tapahtunut. Että se voi hyvinkin olla, että hänellä ei työpaikkaa enää ole, mutta en mä usko, että perhe ja ystävät ainakaan mitenkään erikoisemmin reagoivat. Aikaisemmin hän oli Ninon ystäviä haastattelussa täällä teillä, niin he olivat sitten sanonut, että Nino on ihan normaali tuolla talossa niin kuin kotonakin, että en mä usko, että niin kuin heidän puolestaan mitään ihmeempää. Että kyllä mä kuvittelisin, että työpaikalta vähintäänkin tulee niin kuin nuottia asiasta. No mitäs mieltä sä sitten oot tosta, että miten toi BB-talo nyt on sitten ottanut tämän Ninon lähdön, esimerkiksi Sampo? No siis Sampohan pelaa. Se näkyy ihan selvästi, että hän päästää Ninon lähelle ja sitten torjuu. Ja nyt kun Nino on poistettu, niin hän on sitten kokenut tässä tämmöisen dramaattisen käännöksen, että ei ole ketään kiusata. Ja nyt mä uskoisin, että kun hän siellä itkee Ninon perään ja sanoo, että on vitsi, että tämä nyt on vähän Ninon kannattajien äänien kalastelua sitten, että en mä oikein ihan tuohon Sampon. Tietysti dramaattinen tapahtuma on tapahtunut ja hän reagoi siihen, miten hän normaalisti luultavasti reagoisikin ja yrittää selvitä tunteistaan, mutta vähän epäilyttää, että siellähän on muut ihmiset hyvin aidostikin itkenyt, että siellä on Minna itkenyt ja Dana itkenyt hyvin aitojakin kyyneleitä. Kiitos paljon Kaisa tästä vierailusta täällä BB Extrassa. Ja tämä varmaan lisäsi vähän mielipiteitä sinne yleisölle. Ja huomenna taas palataan BB Extran parissa ja palataan vielä hetkeksi taloon. Minuhan näytti ihan komealta siinä. Eikö näyttänyt hyvältä? Hyvä ninja.